Mastermark Oy on suomalainen perheyhtiö, joka lukeutuu Pohjoismaiden suurimpiin liikelahjatoimittajiin. Palvelemme kaikkialla Suomessa ja maailmalla. Viemme liikelahjoja yli 50 maahan. Olemme osa maailmanlaajuista Prominate-palveluverkostoa, jolla on toimintaa 47 maassa. Liikelahja on aktiivinen osa yrityksen markkinointia ja tehokas tapa lisätä myyntiä sekä näkyvyyttä. Kokonaisvaltainen Solution-palvelumallimme kattaa kaikki liikelahjahankinnan osa-alueet. Autamme sinua yksilöllisen ja juuri sinun brändillesi sopivan tuotteiston rakentamisessa. Yli 40 hengen asiakaspalveluverkostomme mahdollistaa henkilökohtaisen palvelun kaikkialla Suomessa. Tarjoamme käyttöönne poikkeuksellisen vahvat resurssit. 100 hengen koulutetun henkilöstön, oman graafisen osastomme ja painon sekä Superstore-varastomme, jossa valmiina tuotantoon yli 4200 nimikettä. Merkatut toimitukset saat nopeimmillaan 2 päivässä. Huolehdimme siitä, että liikelahjanne ovat vastuullisesti ja ekologisesti tuotettuja. Mastermark on Amforin jäsen ja toimii eurooppalaisen sosiaalisen laadunvalvonnan mallin mukaan. Vaatemallistoillamme on Oekotex-sertifikaatti ja moniin tuotteisiin on valittavissa kierrätettyjä materiaaleja. Tuotteidemme korkea laatu tukee kestävää kehitystä. Olipa tarpeesi yksittäinen lahjaidea, oman brändin mukainen tuotteisto tai koko liikelahjahankinnan globaali ulkoistaminen, Mastermark on partneri, johon voit luottaa.